Hyvä asumisoikeusasunnon haltija, laita elämä hymyilemään käteistä asumisoikeussopimuksellasi. Helsingin Pantti kysyy, haluaisinko pantata eli kanittaa tämän meidän asumisoikeutemme, ja he myöntäisivät lainaa enimmillään puolet siitä pääomasta. Huovisen kotia vastaan tarjottiin panttilainaa muutama tuhat euroa. Onhan se melko aavemainen tunne, että ihan kuin joku meitä vaanisi, ja tässä tapauksessa Helsingin Pantti, ja himoitsee meidän kotia. Tämä on sentään meidän koti ja me asutaan täällä, ja niin kuin sitä pitäisi osata kunnioittaa. Kun panttilainaamot alkavat mainostaa, sitä sanotaan, että se on laman paikka. Mutta miten panttilainaamot oikeastaan toimivat? Otetaanpa pikakurssi. Vien rahapulassani 500 euron kitarani panttilainaamon eli kansankielellä kaniin. Kitarani jää pantiksi ja saan sitä vastaan 300 euroa lainaa. Minulla on 3 kuukautta aikaa lunastaa panttini. Lunastushinta on 300 euroa plus noin 3% kuukausikorko. Ellen minä panttieni lunasta, kitarani joutuu huutokauppaan. Panttiliikkeet kyllä himoitsevat omaisuuttamme, mutta pitäisi nyt sentään saada kunnon hinta. Käydään selvittämässä, mitä tästä huippuluokan kitarastani oikein saa. Mä tiedän, että netissä se on suunnilleen 300 euroa myynnissä ihan uusia. Amerikassa tietysti. Mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että mä pystyn lainaan 120 euroa. Minkälainen tavara on teillä halutuinta? Mikä on helpointa pantata? No se on tietysti kultatavara, koska se on yleensä pieniä. Ja siellä just nyt kulan hinta on nousi aika kova nyt markkinoilla. Ja monille pantaa 90% meidän tavarasta on kultaa. Mikä on sitten tavallaan huonoin pantattava tavara? Elektroniikka. Miksi? No elektroniikka meni niin nopeaa. Tuli uudet mallit, joka 3-4 kuukauden välein merkkiä. Miten paljon lama auttaa teidän bisnestä? Monille on ollut syksyllä, kun mä huomaan, että myöskin tuli paremmin tavaraa. Ja yrittäjät tuli meillä eri alalle. Nyt meidän taksiala ja kultaliikealasta enää muuta. Käteispulassa olevia riittää ja pantista rahaa saa heti. Kun jokainen kopeekka on tärkeä, niin kannattaa laittaa panttilainaamot vertailuun. Töölön pantti tarjosi kitarastani 100 euroa. Arvopantista olisi irronnut heti puolet enemmän. Helsingin pantti oli samoilla linjoilla, joten Hakaniemen pantin anteliaisuudessa taisi olla lehdistö lisä. Kulta on samanarvoista kaikkialla, joten kurkistetaanpa piirongin laatikkoon. Kotona on arvotavaraa, jolla ei tee enää yhtään mitään, kuten tämä rippilahjaksi saatu kultakello. Kultarahaksi.fi on puolestaan yritys, joka ostaa tällaista kultatavaraa ja maksaa sitä kilohinnan. Paljonko saa vanhasta taskunaurista? Eli taskunauris pääsi äsken kultasepän arvioon ja paljastui, että se on kullattu eikä käytännössä minkään arvoinen. Niin minkälaista tavaraa teille kannattaa sitten lähettää? No, kultarahaksi.fi-palvelun slogani on, jos se on kultaa, me maksamme siitä. Joten siitä päästään aika hyvin siihen kiinni, että mitä meille kannattaa lähettää. Ihan mitä tahansa kultaisia esineitä. Miten tuolla Lapuan mummo oikein tietää, että hän nyt varmasti saa niistä rakkaista, mutta vanhoista kultasormuksistaan varmasti kelpo hinnat? Tämä on hyvin läpinäkyvää, että Lapuan mummo etukäteen laskee, mitä näissä saa rahaa. Ruutupaperilla ja kynällä ja sen jälkeen lähettää meille ja meiltä saa kirjallisen raportin sieltä sivulta. Katso täsmääkö ne. En mä voi aina sanoa, että se on paras hinta. Totta kai jos on oikein kauppamies ja lähtee kiertämään tonne ja tekee kauppaa, niin tiedän vaikka mihin hintaan saa myytyä ja mitäkin kellekin. Mutta me maksetaan varmasti hyvä hinta ja se ei tarvitse sillä tapaa epäillä tai arpoa. Se on helppoa. Kirje postiin ja rahat tulee tilille ja hinta on varmasti hyvä. Teimme laskutoimitukset Lapuan mummun puolesta. Kultarahaksi.fi maksaa 14 karaatin kullasta noin 8,5 euroa gramma, kun taas panttiliikkeeltä saa pelkkää lainaa yli 10 euroa grammalta. Kultarahaksi.fi maksaa siis huonommin. Palataanpa takaisin Olavi Huoviseen ja kotia vaanivaan panttiin. Alati kallistuva kulta näyttää kelpaavan kaikille, mutta niin kelpaa Olavi sinun kotisikin. Mitä aiot tehdä? Jatkaa asumista perheeni kanssa täällä niin kuin ennenkin ja unohtaa tämän yhteydenoton. Jääkö tämä tähän?
On tämä sen verran iso juttu, mitä on kohdalle tullut, että kyllä olen miettinyt, että tuolta mainonnan eettisestä neuvostosta pyytäisin jonkunnäköistä lausuntoa. Lähetän tämän kirjeen sinne tiedostona ja kyselen, että kuinka he suhtautuvat tämän tyyppiseen markkinointiin. Me lähdemme kirjeen perään. Sinänsä oman kodin tämmöistä käänteistä lainaahan on mainostettu jo vuosia. Eli asunto-osakkeita voidaan tavallaan samalla tapaan pantata etukäteen ja ei ehkä ajatella eikä tuoda esille sitä, että loppujen lopuksi laina pitää maksaa korkoineen takaisin ja silloin sitä rahaa on ehkä mahdollisesti vielä vähemmän käytettävissä. Tässä ei nyt ihan suoranaisesti kyllä sanota, että asumisoikeusasunnon haltijat olisivat kaikki niin vähävaraisia, että heidän tarvitsee panttata omaisuuttaan, mutta tämä on toki kohdistettua. Miksi Helsingin Pantti kohdistaa mainoksensa juuri asumisoikeusasujille? Mitä tällä oikein haetaan? Miksi kohdennetaan näin tarkasti? No, sillä on haluttu informoida ihmisiä, että tämmöinen asumisoikeus, se on myöskin aivan oiva panttauskohde. Useimmilla, jotka hankkivat asunnon, niin eiköhän se ole se osakekirja pankissa vakuutena. Mehän puhutaan itse asiassa samasta asiasta. Ihminen, joka tämän mainoksen sai, niin hän koki, että häntä leimataan tässä, että asumisoikeusasunnon haltijat on jollain tapaa liian höveleä rahan käytössä, että he ovat otollista asiakaskuntaa Pantille. Mitä vastaatte? Minä vaan tiedostan asian sillä tavalla, että tässä yhteiskunnassa kyllä kaiken näköisiä informaatiokirjeitä lähetetään ja vastaavaa, ja minä pidän tätä lähinnä informaationa. Että tällainenkin vaihtoehto on olemassa. Asunto-osakettaan panttaavan kannattaa muistaa vakuutensa todellinen käyttöarvo. Lunastamattomat pantit annetaan kiinteistön välittäjälle ja kotiin tulee ihan oikeasti mies ja häätää vään pihalle. Siinä monen hymy hyytyy.